Alkaa me ihan hulluja. Ollaan. Mut nyt me ainakin eletään. Tää on ihana! Sinä ja minä. Ja ehkä ihan semmonen tosi tosi pieni vauva. Ja kuka se täällä on remontoi? Te kaks vai? Ei tää nyt niin vaikeeta voi olla. Mitä mä oikein ajattelin? Me ei selvitä tästä. Sun pitää vaan uskoa. Ihmeitä tapahtuu. Kai jos ei siihen mennessä ole asiat kunnossa, niin se on sitten siinä. Joo, me saadaan tää kyllä kuntoon. Kaksi viikkoa riittää hyvin. Mitä se sanoo? Tää menee purkuun! Purkuun!